tykkäs siitä tai ei, niin kyllä se taitaa niin olla, että itsevarmuus on kaiken tekemisen ja elämisen perusta ja se on aika lailla yhteydessä onnellisuuteen ainakin oman kokemuksen mukaan. Tässä tulee nyt erilaisia mun näköisiä vinkkejä, millä me on saanut itsevarmuutta kohotettu. Bum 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 bum. Ja veikkaan, että jos sais valita, niin meistä jokainen ottaisi lisää itsevarmuutta johonkin meidän elämän osa-alueessa. Toisille se liittyy enemmän ulkonäköön ja toisille sitten käyttäytymiseen. Ja tämän koko projektin ensimmäinen vaihe on mun mielestä sen diagnosointi, että minkä takia sit itsevarmuutta ei ole. Koska silloin kun me ollaan tänne lapsina synnytty, niin eihän silloin ole annettu kettuakaan siitä, miltä me ollaan näytetty tai mitä muut ihmiset on ajatellut. Että se on ihan sama, vaikka olisi ollut perunan kokoinen nenä tuossa naamalla, niin se olisi silti mennyt tuolla ja juossut ja huutanut sydämensä kyllyydessä. Ja vasta siinä vaiheessa, kun joku olisi siitä nenästä huomauttanut sulle, niin sitten se olisi käynyt funtsimaan, että ei hitto, onko minusta mukaan jotain vikaa. Ja veikkaan, että suurin osa meistä tietää ne isoimmat epävarmuudet, mitä meillä on. Mutta yksi sellainen kikka, millä voi löytää niitä epävarmuuksia lisää, on sanoa itselle, että minä olen itse varma, minä olen itse varma. Ja tuntee, että on itse varma, mutta siellä kumminkin aina tulee sitten jonkunnäköisiä ajatuksia tai tuntemuksia kehos. Meneekö huomioon vaikka nenää, jos ei tykkää nenästä. Ja sitten sitä kautta huomaa, että okei, noi on niinku ikään kuin blokkaamassa sitä, että minä voin olla itse varma. Eli se, että tiedostaa ne epävarmuutensa, niin se on jo puoli voittoa. Sitten pikkuhiljaa käy niitä käsittelemään ja parantelemaan. Me on tehnyt esimerkiksi yhden videon ulkonäköön liittyvistä epävarmuuksista, miten niitä pääsee parantamaan, niin kannattaa se tsekata. Sitten toisen on arvostuksen näyttäminen itseä kohta. Sillä me tarkoitan sitä, että sä pyrit näyttämään sen arvostuksen itsellesi esimerkiksi ruokavalion tai urheilun avulla. Kaikki me tietää, että kuinka paljon hyvää esimerkiksi kävelylenkki tai hyvä kasvisateria meille tekee. Niin sit kun sitä pyrkii elämään esimerkiksi terveellisesti, niin sä singaloit itsellesi, että sä välität itsestä sen verran, että sä koetat saada niitä hyviä valintoja itsellesi. Totta kai se ei aina onnistu. Mutta se, että siellä yrität, koko ajan yrität enemmän ja enemmän ja onnistut enemmän ja enemmän, niin sitä kautta myöskin sit itsevarmuutta ja itseluottamus tulee. Se terveys on kuitenkin niin liitännäinen siihen meidän itsevarmuuteen. Mä muistan viime kerran, kun mä oon sitä nikotiinivapea pumppaillut, niin mä tiesin totta kai, että se on ihan hirveätä myrkkyä mulle. Ja joka kerta, kun mä sit imasin, niin vaikka mä en sit ajatellut, niin mä alitajuntaisesti vähän niin kuin singaloin itselleni, että mä vihaan itteeni. Ja myrkytän itteeni. Jos tuollaisista haitallisista jutuista pääsee eroon ja vähän enemmän pumppaa sitä kasvista sinne sisään, niin onhan se sitten sanomattakin selvää, että mihin suuntaan se lähtee sitten itsetuntoa viemään. Kolmanten on sitten epämukavuuden ja pelon kohtaaminen. Jos ei mitään muuta tästä videolta muista, niin muista se, että mene aina epämukavuusalueelle ja pelkoi kohti. Silloin kun sä haluut mennä, mutta sinua pelottaa, ja sä uskallat sen tehdä, niin jälkikäteen sulla on niin liekittynyt fiilis, että väitän, että ei oikein mikään muu nosta itsevarmuutta samalla tavalla. Ja nimenomaan silloin, kun sä haluut, en mä tarkoita, että aina kun pelkoa tuntee, niin pitää mennä sitten pelkoa kohti. Että siellä kun Golden Gate Bridgeiltä katsot alaspäin ja vähän huimaa ja pelottaa, niin en meinaa sitä, että siinä kohtaa kannattaa sitten pelkoa kohti lähteä taistelemaan. Ja se kannattaa aloittaa ihan pienistä askeleista. Sinne epämukavuusalueelle hyppääminen ei sen tarvi välttämättä olla mitään kovin suurta aluksi. Toisaalta se on, että uskaltaa sanoa moikka kassatädille. Toisaalta se on, että uskaltaa vaikka liittyä johonkin teatterikerhoon. Minä olen itse huomannut, että kun menee mahdollisimman paljon sinne epämukavuusalueelle, olkoon se sitten vaikka aluksi, että menee kylmään suihkuun tai avantoon tai menee yöksi itsekseen telttailee. Ja tuollaiset pienet epämukavuusalueelle hyppäämiset tuo sitten sellaista varmuutta, että sä uskallat lähteä seuraavalle tasolle niihin vielä pelottavimpiin asioihin. Itse olen pyrkinyt siihen, mikä nyt ei ole aina toteutunut, että joka päivä koittaisi voittaa omaa pelkonsa ja mennä vähän epämukavuusalueelle. Joskus se on pienempiä asioita ja joskus vähän isompia. Mutta se on pakko tehdä jotain konkreettisia tekoja, ei sitten voi ihan täysin meditoida itselleen hyvää itsevarmuutta. Ja neljänten on sitten vähän erilaisempi, nimittäin ryhdin korjaaminen. Jotenkin se vaan niin on, että kun sä oot pystysuorassa, hyvässä ryhdissä, niin sä tunnet itsesi paljon itsevarmemmaksi. Onhan se ihan eri asia, että ootko sä tällaisessa ryhdissä
vai koetatko siellä tällaisesta ryhdistä huutaa itse varmaan jotain kovaa sanaa? Ja tässä tulee sitten muutama perusvinkki, miten sitä ryhtiä saa paremmaksi. Olen huomannut itse, että se ei ole niinkään, että kuinka vahvat sun lihakset on. Toki sekin auttaa. Mutta kuinka aukinainen sun kroppa on. Esimerkiksi meillä kaikilla yleensä on tämä rinta-alue ja etuolkapäät ja kaula ihan niin kuin täysin jumis, koska ruudut. Sitten ottaa ihan kädet taakse. Venyttää rinnan alueen. Voi vetää päätäkin taaksepäin. Saa ton kaulan auki. Ihan noinkin kaksi liikettä. Teepäs sitä 5 minuuttia. Ja kyllä huomaat, että on helpompi vähän sit ryhtiä suorista. En voi edes tarpeeksi hehkuttaa, kuinka paljon toi ryhti vaikuttaa siihen sun itsevarmuuteen. Mä teen tosta aiheesta jonkun vähän pidemmän videon, mutta tossa oli tollaset pienet vinkit. Sitten viidentenä on se, että anna hyvää odottamatta mitään takaisin. Kun meet kaupungille ja näet jollain ihmiselle jonkun kivan vaatteen esimerkiksi, niin me sanomaan silleen, että onpas sulla kiva vaate. Se kun siellä huomaat, kuinka paljon se toinen sitä arvostaa ja kuinka paljon se ilahtuu. Ja se, että sä oot uskaltanut antaa haluamatta välttämättä mitään niin kuin takaisin. Niin se tuntuu jotenkin tosi hyvältä itsestään ja taas tuo sitä hyvää oloa itsellä, sitä kautta itsetuntoa. Ja silloin kun niitä kehuja antaa, niin mun mielestä on kyllä tärkeää, että siellä on jonkunnäköinen niin kuin pohja, että sä oikeasti näet, että onpas toi kiva vaate. Tai ootpas siellä rohkea, että sä uskallat tuollaista hattua pitää. Tai silleen, että siellä on se lataus, että jos sä meet ihan vaan keksimällä keksiä, niin sit se on yleensä se sun ulosantikin sellainen ikävä ja vaivaannuttava myös sille toiselle, jos siinä ei ole totuutta taustalla, niin älä sitten sitä tee. Ja myöskin tähän samaan voi laittaa ton kiitoksen antamisen. Et silloin kun joku ihminen palvelee sinua vaikka no, kassalla tai missä tahansa yrityksessä, niin jos se tekee sen oikeasti hyvin, niin anna se kiitos ja kerro se palaute, että olipas niinku hyvää palvelua ja tulipas tästä itselleenkin hyvä mieli. Sitten kun sillä toisellekin tulee hymy huulille, niin jotenkin se sitten heijastuu takaisin myös sinuun itsellesi, että sinä olet ikään kuin saanut sen aikaiseksi, että sinä olet uskaltanut antaa kiitosta tai hyvää palautetta. Siinä oli 5 ensimmäistä asiaa, mitkä tuli mieleen tästä aiheesta. Siitä tuli vähän nyt tuollainen meikäläisen näköinen lista, mutta ehkä sellainen loppuyhteenveto olisi, että meditoi, tee se sun varjotyöskentelys, löydä ne asiat, minkä takia sulle ei sitä itsevarmuutta ole. Mitä siinä matkan varrella on tapahtunut, minkä takia se itse varmaksi voi ittees pitää. Ja sen jälkeen, kun sä tiedostat niitä asioita ja vähän ehkä hyväksyt ja pystyt myötätuntoisesti kattoon, niin sen jälkeen lähde konkreettisesta maailmaa epämukavuusalueelle pelkoja kohti. Esimerkiksi itsellä sosiaaliset tilanteet ja puhuminen oli vaikeeta, niin jos olisi vaan kylmää suihkua hypännyt ja mennyt 1,5 vuoden teatterikurssille, niin kyllä väitän, että 1,5 vuoden päästä olisi ollut 80% siitä ongelmasta veke. Jos tykkäsit tästä videosta, niin laita peukkuu ylös. Ja sitten näen vähän, että minkälaiset videot yleisölle puree. Että vaikka mietät omille ehdoille teen, niin en mennyt ihan täysin itselleni tätä kuitenkaan tee.